Kiongli ja tuota Pakko. Niin tuota... Se vois tuo tuo. Mahankin mennessä ei keskittyä vähän niihin enemmän. Mutta tuota... Ja nyt on joka tapauksessa nostettu. Mahankin mennellekin vähän näkyvyyttä annettu, koska se ei ehkä mahankin ole sillan piäsyn vielä sillan näkyvyys, että tota kyllä se menee kemiin on aina, että se on joku isomman kanava pikkusen niinku tuupattava pienempiä eteenpäin, että ne pääs se sillanhan minäkin on tavallaan pesin näkyvyydestä jotkut silloin kun minä olin ihan pikkuna, niin jotkut tuuppan enää. Mutta en minä tiedä. Ei selitetä nyt tämä enempää, kun tämä on ihan raaka video, kun heitä minä näen tuossa viimeinen kohta. Ja kesätukka on. Ja näin. Mutta lopetellaan näihin kuvia näihin.